Hei! Tämä video on tehty keväällä 2015 Helsingin yliopiston media- ja monilukutaito-, tiede- ja teknologiakasvatuksessa kurssilla. Tällä videolla kerromme muutamia esimerkkejä jääkauden ajan jäätikön aiheuttamista luonnonmuodoista. Hieman pintaa syvemmältä kerromme hiidenkirnusta ja sen synnystä. Lisäksi kertaamme veden eri olomuodot, jotka liittyvät olennaisesti videossamme pääaiheena esiintyvään jäätikköön ja sen syntyyn. Video on kuvattu Helsingin Kivinokassa. Moi, mä olen Laura ja mä opiskelen kemiaa täällä Helsingin yliopistossa. Ja mä haluaisin kertoa teille tänään veden eri olomuodoista. Vedellä on 3 eri olomuotoa. Kiinteä, neste ja kaasu. Kiinteästä vedestä esimerkkejä ovat jää ja lumi. Veden kiinteitä olomuotoja, lunta ja jäätä, esiintyy silloin, kun lämpötila on alle 0 astetta. Veden nestemäinen olomuoto, vesi, on meille kaikille tuttu. Sitä esiintyy esimerkiksi meressä. Veden kaasumainen olomuoto on vesihöyryä. Sitä esiintyy esimerkiksi pilvissä. Tehtaiden savupiipusta tulee muun muassa vesihöyryä. Hei! Olen Johanna. Olen maantieteen ja ympäristöekologian opiskelija Helsingin yliopistossa. Tässä on hiidenkirnu. Hiidenkirnut ovat yksi merkki jääkauden ajan jäätikköjen luomista muodoista. Tämä on halkaisijaltaan noin 1,5 metriä, eli sanoisinko jotakuinka tuota luokkaa. Ja nyt meinaan tämän keipin avulla näyttää, kuinka syvä se on. Eli jotakuinkin tuossa. Tuota syvä. Ja täynnä vettä tällä hetkellä. Mun nimi on Sari ja mä kerron vähän siitä, mitä fysikaalisia tekijöitä hiidenkirnun muodostumiseen liittyy. Tällä paikalla on ollut paksu, jopa useiden kilometrien paksuinen jääkerros jääkauden aikana. Jäätikön sulaessa jään sulamisvedet kuljettivat mukanaan irtokiviä. Irtokivet saivat aikaan hiidenkirnut. Hiidenkirnut syntyivät jo jääkaudella tuhansia vuosia sitten. Jääkaudella paksu jääkerros peitti Suomen. Jään alkaessa sulaa, vettä alkoi kerääntyä jään pinnalle. Jään liike saattoi tehdä siihen railon, tai sulanut vesi kuluttaa siihen jääkaivon, josta vesi alkoi virrata kohti jään pohjaa ja sieltä maanpintaa pitkin kohti jäätikön reunaa. Maan vetovoima sai veden virtaamaan alaspäin. Mitä paksumpi jää oli, eli mitä korkeammalla vesi oli, sitä enemmän sillä oli potentiaalienergiaa ja sitä kovempi veden virtaus jääkaivossa. Joskus veden virtaus irrotti kiviä maan pinnasta. Nämä pyörrekivet saattoivat jäädä pyörimään veden virtauksen mukana jääkaivon pohjalle. Jos kivet olivat kovempaa kivilajia kuin kallio, ne alkoivat vähitellen kuluttaa kalliota jääkaivon pohjalla ja siihen alkoi muodostua kuoppa. Pyörrekivien ja kallioperän välillä vaikutti kitkavoimia, jotka aiheuttivat sekä kallion että pyörrekivien kulumista. Lopulta pyörrekivetkin saattoivat kulua pois ja jäljelle jäi vain kuoppa, jota nykyään nimitämme hiidenkirnuksi. Jäätikön sulamisvesien mukana tuli siis kiviä, kuten josta Sari tässä äsken mainitsi. Nämä kivet tällä paikalla veden voimasta pyörivät ja kuluttivat kallioperään kuopan, joka on siis nykypäivänä nähtävissä hiidenkirnuna. Tässä on silokallioita. Ne ovat esimerkkeinä jäätikön aiheuttamista kulutusmuodoista. Jäätiköllä on suuri voima. Jäätikkö kuljetti mukanaan myöskin isompia asioita. Jäätikön mukana sen alapuolella, sisällä ja päällä liikkui suuria kiviä. Tästä esimerkkinä on siirtolohkare. Siirtolohkareet ovat siis kiviä, isoja kallionpalasia, jotka ovat kulkeutuneet pitkiäkin matkoja jäätikön mukana.
sietolakkarat voivat olla tätä pienempiä ja myöskin paljon suurempia, mutta tässä yksi esimerkki. Tässä oli pikainen kierros Kivinokassa. Aiheenamme oli siis vesi ja jää, erityisesti jääkausi. Kiitoksia, että jaksoitte katsoa tänne saakka. Jos katsoitte, toivottavasti katsoitte. Kiitämme. Hei hei!